ihan toiseen aiheeseen. Tervetuloa A-studioon, Saul Schubach, kokoomusnuorten varapuheenjohtaja. Kiitos. Tulitte, voi sanoa oikeastaan koko maan julkiseksi viime perjantain jälkeen. Seuraavan Facebook-keskustelu. Aika nopeasti tuli vedetty itsensä valtakunnan julkiseksi, mutta se, että oliko se tarkoitus vai ei, niin on sitten eri juttu. No oliko se tarkoitus? No ei kyllä ollut. No katsotaan, mitä kirjoitit viime perjantaina. Lapsilisät pitäisi ehdottomasti poistaa. On järjenvastaista, että tuemme heikoimman aineksen lisääntymistä ja sitten ihmettelemme, miksi täällä on huumeriippuvaisina syntyviä lapsia ja huostaanottoja alkoholisten vanhemmilta. Kaduttaako? No kyllä toi sanavalinta heikoimman aineksen niin ainakin kaduttaa, että siitä mä haluan pyytää anteeksi niiltä, jotka on pahoittanut mielensä. Mutta sitten kun tästä on vedetty ihmeellisiä johtopäätöksiä. Jotkut kuvittelee, että mä nyt kannatan jotain rotuoppia. No kannatatko? Tai, no en kannata. Enkä kannata mitään kenenkään sterilisoimista. Ja on vahvasti sitä mieltä, että ihmisarvo on jakamaton. Jokaisen meillä on arvoa ihmisenä. Ja myöskin lapsilla muutakin kuin jonkun valtion suunnitelman väestöpyramidin korjaamiseksi takia, vaan jokaisella on itseisarvo. Ja niin kuin tuosta seuraavasta lauseesta jo käy ilmi, niin mitä mä tarkoitan tällä huonommalla, heikommalla aineksella, niin on siis, jos huumeriippuvainen saa valmiiksi lapsen, joka on huumeriippuvainen, niin ei tässä ihmisessä mun mielestä ole silloin ihan tarpeeksi aineesta, niin ainakaan siinä elämäntilanteessa, niin kasvattaa täyspainosta kansalaista tähän yhteiskuntaan ja tarjota sitä turvallista ja hyvää kotia. Ja mä luulen, että ainakin tästä asiasta, oli lapsilisistä mitä mieltä tahansa, niin tästä asiasta on kyllä valtaosa suomalaisista mun kanssa samaa mieltä. Mutta tästä heikoimmasta aineksesta olet myös kirjoittanut sitä, että pitäisi olla joku perusturvallisuus. Lapset, vanhempien pitäisi pystyä tarjoamaan lapsille joku turva. Konkretisoisi sitä, että minkälaisia tuloja, minkälaisia säästöjä pitäisi olla, jotta voi hankkia lapsia. No mä mietin nyt itseäni, että kun mä oon opiskelija ja mulla ei ole jatkuvaa kuukausituloa omasta työstä, niin tällä hetkellä en harkitsisi lasten hankkimista, koska mä en voi olla varma siitä, että voinko mä tarjota sille tarpeeksi hyvät mahdollisuudet ja edellytykset elämään tällä hetkellä. Oletko siis heikompaa aineesta? No siis lähtökohta siihen, että toistan tähän maailmaan uuden yksilön, joka pitäisi niin kuin, josta pitäisi pitää huoli. Niin lähtökohta sille niin olisi ainakin, että pystyy pitämään huolen itsestään. Et se ei vielä takaa edes, että on hyvä vanhempi ja varmasti on siltikin huonoja vanhempia, joilla on hyvät tulot ja jotka pystyy turvaamaan rahalliset edellytykset lapselle. Mutta jos ei edes pysty itsestään pitämään huolta, niin sitten täytyy kyllä kysyä, että onko siinä vaiheessa niin kuin ihan oikea aika hankkia niitä lapsia. Niin kerro, onko köyhillä oikeus hankkia lapsia? Nyt ollaan siinä ihan ytimessä. Sehän ei ole varallisuudesta kiinni, vaan se on vastuusta kiinni. Et jokaisen ihmisen pitää pystyä siis ottamaan se vastuu vanhempana. Et me ollaan nähty ihan liikaa sellaisia tapauksia, missä just oli siitä 8-vuotiaan surmaamisesta omien vanhempiensa murhaama lapsi. Ja paljon on ollut tänä syksynä keskustelua syrjäytymisen lisääntymisestä, pahoinvoinnin lisääntymisestä. Niin näille asioille on myöskin tehtävä jotain konkreettisia ratkaisuja. Ja jos me niin kuin ehdoin tahdoin halutaan tukea sellaisia ihmisiä, jotka ei osaa ottaa tätä vastuutaan vanhempina, niin se on mun mielestä ongelmallista. Sinulla on juutalaistausta. Miltä se tuntuu kirjoittaa heikommasta aineksesta? No se on vähän silleen, että kun kirjoittelee tuonne Facebookiin, niin sitä ihan heti tuu aina ajatelleeksi, että mitäköhän retoriikkaa on käytetty 30-luvun Saksassa. Tämä oli ehdottoman huono sanavalinta. Ja jos voisin niin kuin ottaa takaisin 3 päivää sitten, niin en olisi varmaan kirjoittanut ollenkaan tätä kommenttia, mutta vähintäänkin niin tuon olisi voinut kyllä muotoilla paljon fiksummalla tavalla. Niin, toisaalta kun jokaiselle normaalin lukutaidon omaavalle, niin pitäisi tulla asiaa yhteydestä ilmi. Tai vähintäänkin heti seuraavasta mun oikeasta statuspäivityksestä. Niin, miten se voisi muotoilla sitten? Mikä se on se oikea muotoilu? Että jos niitä tuloja pitää olla sitä jonkinnäköistä niin kuin turvaa. Mikä se olisi oikea muotoilu?
No siis pitää olla kyky ottaa vastuu siitä lapsesta ja kasvattaa se ja tarjota sille hyvät edellytykset lapsuudeksi ja hyvät edellytykset kasvaa. Viime lauantaina kirjoitit jo oikeastaan semmoisen pahoittelublogin, jossa myös sanoit, että puolueella eli kokoomuksella on nyt sitten anteeksi pyyntelyvimma ja irtisanoutumisvimma. Mitä tarkoitat sillä? No kyllähän syy siihen, että minkä takia tämä kohu on paisunut näin paljon, että ne ihmiset, jotka vastustaa mua ja nuorten liiton niin kun, ja oikeistosiipeä ylipäätäänkin puolueessa, niin on halunnut tarkoituksellisesti väärin ymmärtää tämä sanomaa, että jos puoluesihteeri kertoo lehdissä, että mä en kannata ihmisten ihmisarvoa, niin ei mistään mun kommentista, niin ei pitäisi voida vetää sellaista johtopäätöstä. Ja kun heti tämän kohun alettua, niin Helsingin piirin puheenjohtaja niin väläyttelee mun eroa Facebookissa, vaikka hän on työntekijä puolueella. Niin on tämä nyt pikkasen, niin kuin, ei ainakaan ihan hyvien tapojen mukaista. Syytätkö puoluejohtoa, emopuoluejohtoa siis masinoinnista? No semmoinen fiilis tässä vähän tulee. Miksi joku haluaisi masinoida? Mitä olet tehnyt? No tässä on aikaisemmin me ollaan Nuorten Liitossa nostettu vaikeita asioita esille. Että meillähän on tosi iso velkaantumisongelma tällä hetkellä. Ja me ollaan menossa Kreikan tiellä ja nyt täytyisi tehdä isoja uudistuksia tähän yhteiskuntaan. Välttämättä ne lapsilisät ei kyllä ole ensimmäisiä, mutta ollaan muun muassa nostettiin kesällä esiin tämä yhteisöveromallin muuttaminen kilpailukykyisemmäksi. Ollaan paljon puhuttu valtion menojen karsimisesta ja kaikkien oikeastaan sekä sosiaaliturvan että muiden niin kuin tarkastamisesta kriittisesti, koska Nyt me otetaan 10 miljardia velkaa meidän niiden syntymättömien lapsien nimiin. Ja lapsilisää sitten maksetaan niiden vanhemmille niin kuin heidän tulevasta velallaan. Voisi tiivistää, että ihan selkeästi emopuolueella ja Nuorten Liitolla on ihan selkeitä ristiriitoja. Kyllä. Onko emopuolue mielestäsi liian vasemmalla? On se kyllä sitä, että nyt voidaan nähdä, että ei ole tehty oikeastaan mitään tällä hallituskaudella minkäännäköisiä uudistuksia sen puolesta, että näille isoille ongelmille Suomen yhteiskunnassa tehtäisiin mitään. Onko kokoomus nuoret Suomen T-kutsuliike? No ainakin sillä tavalla, että me halutaan herättää keskustelua tästä julkisen sektorin koosta ja halutaan myöskin niin kuin ottaa nämä tulevaisuuden haasteet keskusteluun heti, koska ennen kuin on niin kuin liian myöhäistä. Koska tässä ollaan selkeästi jonkin sortin konkurssin tiellä nyt. No, tänään on muun muassa kokoomuksen edustajista Sanni Grahn-Laasonen ja Lasse Männistö vaatinut eroasi kokoomusnuorten varapuheenjohtajan paikalta. Voitko jatkaa tehtävässäsi? No, mä en ole ihan varma, että sitä tässä harkitsen, että mielestäni niin nämä kaksi hyvinkin harkitsematonta sanaa, mistä mä tosiaan olen pahoillani, ei kyllä tarvitsisi oikeuttaa siihen, että mä eroon, mutta jos ihmiset oikeasti on käsittänyt nyt sen ja laajasti käsittää tämän väärin ja haluaa ymmärtää väärin ja samalla puolueesta sitten niin toitotetaan tätä linjaa, niin se voi olla, että tämä haittaa niin kuin kokoomuksen Nuorten Liiton uskottavuutta. Eli olet valmis eroamaan? No mä harkitsen sitä vielä. Kiitos haastattelusta. Kiitos.